oon takana, kun kattelin ympärille panoa autti. Tuolta tulee meitä kohti 2. Pääsi kierrättyä, niin osui toiseen. Missä päin? Rannasta mennä. Okei. 3. Tapoin 1. 4! Joo, tapoin 2. Tossa, eiku. Tapoin 2. Joo. Siellä on vielä 2 tuolla taloilla. Taloilla? Joo. Okei. Neljä ihan täysin kierrättyä. Ihan täysin. Hello, friendly, please, don't. Go away. I'm friendly. Yeah, go. Tuolla on joku pampi, puusti siinä. Joo, mä sanon meille. Tässä vastas. Joo, go. Älä päästä niille ruumiille sitä. Joo, mä vittu vieläkään näe, missä ne ruumiit. Tuolla juoksi joku vissiin. Siellä taloilla niitä on niitä ei. Taas mä äsken yhden siellä. Joo. Mä oon nyt täällä ihan rannassa. Joo. 2 rippasin saman tien. Hyvä. Tuli vielä 3, sit tuli 4 kiikari tähtäimeistä. Mä ei perkele. Sitten 2 lähti haneen, 2 kuoli. Ja... Tuolla juoksi kaupunkiin päin tietä pitkin joku. Joo, mä oon täällä ihan rannassa. Meni puun taakse näin. No, niitä on jossain tässä taloilla. Tuolla on vajalla. Vajalla. Siinä on tommonen iso varasto siellä. No. Äkki. Poraa tänne niin vitusti. Ai se on sulpit. Ne poraa mua. Joo. Mä oon täällä yks pikkuvajan takana, ne on tosi ison vajalla. Rannassa juoksee pampeen vitusti. No. Tarviin sun jeesiä täällä. Joo. Mä oon täällä lähistä. Tiputin yhden. Lensi vittuu servulta. Joo, you were kicked off the game. Oi. Nyt mä pääsin. Suoraan please wait, ei oo wait timea ollenkaan. Oon samassa paikassa vielä. Haluaisitko päästä tänne vähän mettää päin? Mä tuun siis sua kohti, missä olet. Mä katon mihin noit rippasmaa äijii, jos tällainen pitää luuttaa. No mä ammuisin se. Yksi ampui mua, niin se joka ampui mua, mä tapoin sen. Se oli just luuttinut siitä jotain kammaista tähtäis mua. Tarvis ennen kuin mä kohta enää näe mitään, saatan voidaan kuivia, kun en mä pandakea itse. Siihen tulee pampi. Joku ampuu. Pampi täällä tulee mun ees juoksee sinne päin täältä rinteeltä. Ui vittu. Mä yritin ampua sitä. Joo. Tossa on yksi ruumis. Joo, se yrittää hakkaa, mutta jos mun vieressä on yksi. Saisi osua siihen. Tää on nyt full open. Ui vittu, melkein mui sua. Luovuttaks? Luuttiin. Mä koitan ampua sen. Tuu luuttiin. Tässä on 2 ruumia. Tossa on rinteessäkin yksi. Missä sä oot tossa? Koita luuttiin nyt vaan. Joo. Täällä on 2 kuollut, mä tapoin tännekin 2. Mä tapoin 4 näitä äijii. Joo. Oot sä tuossa Täällä juoksee joku on siellä rannaspäin jo pelaaja vihollinen. Joo, mä tapoin senkin siinä. Hyvä. Se yritti ampua mua.
Tulee vaan koko ajan lisää pampeja vittu. Täällä oli jollain Vintorets. Se on hävinnyt johonkin. Joku pöllynyssä. Taas joku ampuissa. Täällä on Blade. Tuo hakee tää Blade Carrieri täältä kirjaporastasta. Joo. Melkein ottaa hatkat täältä talosta. Mestosta. Joku tulee sinne. Ai minä. Tolla mikä on tossa nurkassa, sillä on Blade Carrier, ota se. Ja sulla on joku Tetsari, mutta ota se ehjä Blade Carrier. Joo. No. Sit kato jos niille mene kyykky. No kyllä mä... Se pitäis taas vaihtaa tota vittu. Heille se oma vittu siellä. Rip näitten squadi vittu. Nyt meni aika nappiin kyllä pelissä jo. Tuossa oli rinteeskin yksi millä joku M4 vissiin välillä sai siellä sen näkyviin se vitu... et vie contents, mut jotenkin... Et taas nyt loppujen lopuksi meinannut millään. Taas on tullut. Tai kuutosessa. Mä otin ite tommosen isomman repun niinku näet. Joo. Osaan Tulee vissiin siellä lähellä juokseen kuulostais. Pitäis löytää morfiini, mulla käsi poikki. Joo. Mä luulen, että meidän kannattais nyt juosta ulos. Nyt tulee. Siellä on nave tossa aseessa. Mossi nimissä on nave. Mä otan sen naveen siihen. Joo. Noin. Lähetä vittuu täältä mulla. Joo. Äkki ulos täältä.